Demoissa on olennaista, on just niin tuo äänen ja niin musiikin niin yhteenkuuluvuus ja synkit ja kaikki se, niin miten niin ääni ja kuva liittyy yhteen. Et niin jos just katsoo jotain vaikka vanhoja 4 kilo introja, missä niin ei ollut soundtrackia tai mitään, niin nehän on ihan helvetin tylsiä. Ja sitten taas kun kuuntelee jotain niin musakompoja parttyillä, niin nekin on, niin vaikka se on sitä aika samantyylistä musaa mitä demoissa, niin ne kompot on tylsiä, koska ei ne biisit, mikä tyylisiä porukkaa sitten kuitenkin tekee, niin toimi välttämättä hirveän hyvin ilman sitä visuaalista puolta, mutta silloin kun ne yhdistää siihen, niin kuin, että se on niin audiovisuaalinen, niin kun se on yhtenäinen kokonaisuus, niin silloin se toimii ihan helvetin hyvin. Musiikki on tärkeä elementti demoissa ja musiikki yleensäkin nauttii demoskenessä erityisasemasta. Ilman hyvää biisiä ei ole hyvää demoa ja huono biisi voi puolestaan vaimentaa teknisesti ja visuaalisesti hyvän demon tehokkuutta. Mielestäni hyvä demobiisin ei tarvitse olla hyvä biisi niin itsestään, vaan se mun mielestä on ihan ok, että se tarvitsee sen demon tuekseen. Harvoinpa on semmoisia demoja nähnyt, mitkä on täysin äänettömiä, että siis kyllä semmoisiakin on, mutta kyllä se heti huomaa, että kyllä näistä puuttuu jokin, että kyllä ne on mulle ollut aina semmoisia visuaalis-aurallisia teoksia, että niissä on aina se vähintään se kuva ja ääni tukee toisiaan, ne on hyvin lähtemättömiä elementtejä mun mielestä demotaiteessa, mutta kyllä niin kuin biisin laatu voi monesti kompensoida sit muitakin puutteita ja toisinpäin, että huonokin biisi voi niin kuin tosi hyvän näköisessä demossa mennä vielä jossain kohti silleen, ettei se nyt kokonaan välttämättä sitä enää pilaa. Hyvällä biisillä pystytään tekemään loistava demo hyvästä demosta. Tai hyvästä demosta voi tulla tosi surkea demo huonolla biisillä, jossa vaan on säröääntä. Riippuen siitä, onko kyseessä kooderi tai säveltäjä, demomusiikki herättää skenessä monenlaisia mielipiteitä. Säveltäjillä itselläänkin on hyvin vaihtelevat mielipiteet sen suhteen, mikä on hyvä demobiisi ja mikä biisin merkitys on lopputuloksen toimivuudessa. Hyvässä demobiisissä on ehkä, siinä voi olla vähän villimpi tavallaan kappaleiden rakenteesta, että me saadaan tavallaan erilaisia kohtia sinne, että on niin kuin suvantoja ja nousuvaiheita ja tavallaan kappaleen rakenne kannattaakin olla ehkä vähän monimutkaisempi siinä. Et kun kuitenkin näitä erilaisia tavallaan skenejä, missä pyörii erilaisia asioita, että saadaan eri tunnelmat niille. Että jotkut tekee demomusaa jopa sillä tavalla, että ne tekee ekana efektejä ja sitten sanotaan muusikolle, että teepäs näihin kohtiin asiaa, mutta se on tosin. Sitten siitä tuleekin vähän tyylillisesti vähän ehkä semmoinen erilainen ja mitä mä sanoisin ehkä nörtimpi, koska jos sä tekisit vaan niin kuin normaalin biisin rakenteisiin, niin sitten se alkaa muistuttaa musiikkivideoa enemmän. Hyvä demo ei voi olla hyvä demo, jos ei siinä ole myös hyvä biisi. Et se on se tavallaan kuljettava voima siinä. Et en mä jaksa katsoa semmosia demoja, joissa on tosi tylsä biisi. Et tavallaan ne on ehkä siinä mielessä musiikkivideoita. Et se kuva ja koodi tukee mun mielestä biisiä tosi paljon. Tietty varmaan jotkut ohjelmaajat on vaan innostuneet niistä efekteistä ja ei välttämättä niin siitä musiikista. Mun mielestä demo on kokonaisuus ja se joko toimii tai ei toimi. Biisi on mun mielestä vähintään 1/3 sitä koodi, grafiikka. Demobiisit silloin 90-luvulla niin ne oli lähinnä vain teknisistä rajoituksista johtuen semmoisia kuin ne oli. Eli sen piti olla trackerimusaa. Eli siinä musiikissa oli ne musiikissa käytetyt samplet eli soittimet ja sitten se nuottidata, ne oli kaikki yhdessä tiedostossa. Sillä tavalla se musiikin koko saatiin niin kuin järkevän kokoiseksi. Koska jos se olisi niin kuin CD-tasosta musiikkia ollut semmoisena yhtenä striimattuna tiedostona, niin se tiedostokoko olisi ollut ihan järjetön. Niin trackerilla saatiin aikaiseksi sitten se, että se mahtui siihen mukaan se musiikki hyvin pienen tilaan. Tracker-musiikki oli olennainen osa demoskeneä.
Fast Tracker ja Scream Tracker ovat legendaarisia ohjelmia ja modit S3M ja XM ovat monilla edelleen kovassa kulutuksessa. Trackerilla musiikin tekeminen on vähän niin kuin säveltäisi musiikkia Excelillä. Siellä on semmoinen taulukko, mihin laitetaan niitä nuotteja, eikä sitä ihan jokainen ehkä halua harrastaa tai osaakaan. Niin Demoskenen muusikot oli enemmänkin just semmoisia harrastajia, jotka kesti tämän taulukkomeiningin ja lähti sen myötä sitten sen teknisten rajoitusten puitteissa toimimaan. Trackerit on skenelle silleen tyypillinen musa. Toki niitä oli peleissä, siis silleen Ysäri alkupuolella niin Amiga-pelin musat tehtiin ja myös PC-pelin musat tehtiin trackerilla. Ja ei se trackerit ei nyt skenessä syntynyt. Ultimate Soundtracker, mikä nyt oli se ensimmäinen, mikä aloitti sen koko genren, niin se oli enemmänkin tehty pelityökaluksi. Mutta sitten soveltui niin hyvin sekä demoihin että peleihin tämä trackerin-konsepti, että sitten mentiin sillä tosi pitkälle. Melkein vasta 90-luku on sellainen trackerin vuosikymmen. Sitten siinä tuli kaikki, kun PC rupesi pääsemään siihen samaan pikkuhiljaa Scream Trackeri, Fast Tracker 2. Sitten kun se Amigan Pro Tracker lopulta ylitettiin, niin sit se siinä vaiheessa siirtyi se painopiste jo sit PC:lle. Ja Impulse Trackeri nyt sit on ehkä viimeisenä suurena trackerina ja nykyään Renoisen, mutta se on sitten jo kaupallinen produktio ja ehkä trackerien kulta-aika jo silleen ohi on menty muun tyyppisiin musiikin tekemisen malleihin. Kooderit kunnostautuivat trackerien tekemisessä, sillä Fast Tracker oli Tritonin, Mr. Hon ja Voguin käsialaa ja kotimainen Scream Tracker puolestaan Future Crewn PSI:n luoma. Trackerit avasivat ovet monelle tulevalle muusikolle. Mä muistan, mä asuin Tammilehtoon, siis PSI:tä noin ehkä 500 metriä sen vieressä. Mä tutustuin hänen sen pikkuveljensä kautta ja mä näin, että se tekee tommoista musasoftaa. Mä olin ihan tulessa ollut tietokoneesta ja musiikista aina, niin mä muistan, että sit mä näin, että se kuuluu jotain musaa ja mitä ihmettä sä teet ja tällaista. Ja joo, että tää on tämmönen Screen Tracker, tämmönen ohjelma. Sitten oli, että hitto hienoa, saanko mä niinku lainata tai jotain, että voit mä niinku kokeilla sitä, että jos mä saisin tehdä. Ja sanoin, että ei, mä en anna tätä ulos ollenkaan. Ja mä kirjoitin mun ekan Screen Tracker-biisin siis ihan tällaisen ruutupaperille. Niin kuin katsoin vaan, että miltä se näytti ja sitten mä vein Samille ja voit sä pistää tonne. Silleen, että se oli. Mä olin tosi innoissani siis siitä. Screen Tracker lähti siitä liikkeelle, että oli niin kuin Amigalla, kun sä kuulut, että Amigalla on tällaista monikanavaista digitaalista musiikkia ja tietysti siis verrattuna kaikkeen peli- ja tietokonemusiikkiin siihen aikaan, sehän oli jotakin ihan niin kuin ihmeellistä. Ja siis se oli ihan tällainen tekninen haaste itselle, että hei, että haluaisi saada PC:llekin tällaista musiikkia aikaiseksi. Ja siinä oli tietenkin vielä se lisähaaste sitten se, että PC:ssä oli se kuuluisa PC-speakeri tai beeperi, millä nyt yleensäkin oli aika epämääräistä saada mitään ulos. Ja siitä sitten lähti liikkeelle. Se on jännä hyvä kysymys, että miten tällaiseen ääniohjelmointiin muunkin on sotkeutunut. Mä olin sitä ennen tehnyt myöskin tällaista ihan yleensä vaan digiplayeria, tällaisen niin ääni-sample-editoria. Et siinä mielessä mulla tavallaan oli kokemusta ja taustaa siis siitä, että yleensä yksikanavaista ääntä, että miten sitä voi pyöritellä. Ja toi oli ihan silleen niin kuin looginen jatko sitten siitä, että yksikanavaista äänestä monikanavaiseen. Ja tietenkin sitten sen alun jälkeen niin sitten tuli silleen tärkeä osa tätä Futuregrevin hommaa, koska koska se musiikki oli tosi tärkeä siellä. Demoskenen halu kokeilla niin laitteistoin kuin omien kykyjen äärirajoja on näkynyt musiikissakin. 64 kilotavun introjen rajoituksia vastaan taisteltiin ensin pienillä ja hiotuilla sampleilla, mutta sitten esimerkiksi softa-syntikoilla, kuten The Black Lotuksen Jeezy ja Stash introt aikoinaan ja nykyisin esimerkiksi Farbrausin Debris. Nykyään kaikissa demoissa on striimattu musiikkia. Sitä voi tehdä ihan millä välineellä tahansa, että voi olla laulua ja ihan oikeita soittimia käytetty ja kaikkea, mutta silloin kauan sitten se oli vähän eri meininki. Siinä on se tekninen haaste tavallaan kadonnut, mutta siinä on tullut toiset tekniset haasteet tilalle, kun nyt on kovatasoiset ammattimuusikot kovatasoisine studioineen ja lahjoineen tullut sitten meininkiin mukaan, niin semmoinen yksittäinen trackerilla nysyäjä ei oikein siellä enää pärjää.